Ouais. Ah non. Ne sortez pas. Ok, sinon c'est une mise en classe. Hattu skiikä profiin miljoonia. Oa, ikku mä en otta. Oa, pingi sen hattu skiikä. No. No. Oa, ikku sen nekään täs... Profiin tai... Eliminate the terrorists. Eliminate the terrorists. Computerin se voi profiin miljoonia, niin siis... Kaffin kotsim se voi. Se kaptivisissi vaan Milanen, no. Ah, se on mun kattu kyllä. Sinä me tuot tuona. Joo, mä oon pöly. Tämme klierit. No et sait se mittava. Pöly. Ehkä myyn... Piken. Se on sain siellä mikään tarvon. Niin. Mä... Pistä on sää kutsii tuossa. Kiinnitetään sik rampussäälle. Ah, se taisi toppaa. Ah, shit. Oh, fuck. Pingillä. Pissingillä. Oh my god, inu itse ei ole niin ajotsi. Haluaisin kun pissikin tuomioon. Itse yksi reidon toppen, haluaisin kun pissikin. What? Granat zones, Junge. Im Min Granat auch Putin. What? Granat, Junge, Junge. Ja. Plastic Flashback! Hahaha! Oh! In der Counter-Strike, Junge, da! Ich kenn ihn nicht. No. Reload! Minus. Left side. Der eine Orschung geht jetzt. Gleich bei. Ich bin doch bei der Kirche. Oh, die Jungen, es sind nur. Oh mein Gott. Ok, on va y arriver. Ah, ça y est. Oh, what? Ah, flak que relance le bonheur. KIA. R2P. Ah, il y a quoi un coup de sticker? Ah, il y a un petit temps pour ça, il ne dit pas. Ouais. Flak que relance. Oh, nu ligger jag standard så jag...